mitä se kirjanpito sitten maksaa ja mistä se hinta koostuu? No käytännössä pienen yhtiön kirjanpito maksaa 60–150 € kuussa ohjelmistokulut mukaan lukien. Ja ne komponentithan on se kirjanpitäjän työaika. Mihin sitä aikaa sitten voi kulua, on se yrittäjän perseily tai sitten ylipäätään se peruskirjanpitotyö tai sitten se, että tehdään manuaalisesti asioita, jotka voitaisiin tehdä automaattisesti, jolloin jälkeen me tullaan tähän toiseen pointtiin. Eli se kirjanpito-ohjelmisto muodostaa pienen osan siitä kustannuksesta, mutta jos sä lähdet pihistelemään siitä kirjanpito-ohjelmistosta ja otat jonkun ilmaisen ratkaisun tai Excelin, vaikka Fennoan sijaan, niin todennäköisesti maksat 3–4 kertaa enemmän siitä kirjanpitäjän manuaalisesta työajasta sen sijaan, että sä maksaisit siitä asiantuntemuksesta. Niin se, että Fennoa maksaa sulle versiosta riippuen 20–40 kuussa ja päälle verkkolaskuista jotakin 10 senttejä, on aika edullista siihen nähden, että sä maksaisit vaikka asiantuntijatyöajasta 1–2 tuntia enemmän kuukaudessa. Elikkä niin kuin pyydän sinua yrittäjänä, ota se järki käteen, valitse itsellesi hyvä tilitoimistokumppani alusta asti, älä jätä sitä kirjanpitoa rästiin ja valitse itsellesi fiksu softaratkaisu, niin silloin sä oikeasti säästät kokonaiskustannuksista ja etkä sillä, että sä säästät siitä, että milloin sä otat tilitoimiston tai siitä, että sä teet sitä kirjanpitoa Excelillä. Se tulee loppujen lopuksi ihan jumalattoman kalliiksi. Osta kirjanpito Septimukselta ja ohjelmisto Fennoalta.